Moikka! Mun toinen kirjani, ZoneVD, uskomattoman tiedon jäljillä, on viimein julkaistu ja löytyy kaupoista ympäri maan. Muista hommata myös edellinen osa. Molemmat hyllyssä, aina parempi. Ihmiskunta pyrkii koko ajan tekemään uusia, suuria tieteellisiä ponnistuksia, jotta joku päivä me päästäisiin asuttamaan toinen planeetta maapallon lisäksi. Ja tietystikin Mars on se pääkohde, josta paljon puhutaan, että siellä oltaisiin jo tyyliin 10 vuoden sisällä. Mutta hiljattain on ilmaistu, että myös kuuhun halutaan matkata uudelleen, mutta tällä kertaa pysyvästi! Miten siistiä! Ja pääsyy tähän on tietysti valmistautuminen Marsia varten. Niinpä, kuu menisi ikään kuin täydellisestä trialista ihmisille, jossa harjoitellaan niitä taitoja, mitä tarvitaan sitten Marsissa. Kuulostaa nerokkaalta suunnitelmalta. Noin 50 vuotta sitten tapahtuneet Apollo-ohjelmat oli suurilta osin seurasta Yhdysvaltojen ja Venäjän avaruuskilvasta, mutta nyt tapahtuva uusi hanke, joka kulkee nimellä Artemis, on ihan kansainvälinen yhteinen hanke, eli ei varsinainen kilpa. Tai no, okei, otetaan vähän takaisin. Totta kai tässä ollaan vähän myös Kiinaa vastaan. Aina täytyy vähän kilpailla. Joka tapauksessa, tälle kansainväliselle hankkeelle ei voisi olla osuvampaa nimeä kuin kreikkalaisen mytologian kuun jumalatar Artemis. Tai no, olihan se myös metsästyksen jumala, mutta anyways. Artemis 1, joka laukaistiin 2022 marraskuussa, ei ollut vielä miehitetty, vaan kyydissä oli nuket sun muuta, joita mitataan ja tarkkaillaan esimerkiksi sitä, että kuinka paljon ne altistuu vaikkapa vaaralliselle säteilylle. Tuo lento sai räpsittyä mitä uskomattomimpia valokuvia, missä näkyy esimerkiksi yhtä aikaa kuu sekä maa, kun tuo alus oli nätisti kiertämässä kuuta. Ja lennon päätteeksi Artemis mätkähti suoraan Tyyneen mereen. Eli matka oli onnistunut. Ja noin vuonna 2024 tullaan suorittamaan Artemis 2-lento, jossa tulee olemaan jo ihan oikeat astronautit kyydissä. Tuon lennon pointti on kiertää kuu ympäri ja palata takaisin maahan, eli käytännössä sama mitä Artemis 1 teki, mutta miehitettynä. Vuonna 2025 taas tehdään Artemis 3-lento, joka tulee olemaan erittäin mielenkiintoinen. Tuolloin on tarkoitus nimittäin laskeutua kuun pinnalle ja asua siellä noin viikko ja palata takaisin. Tämän jälkeen Artemis-lentoja tultaisiin tekemään säännöllisesti joka vuosi, jonka aikana on tarkoitus rakentaa ja kasvattaa kuuhun tukikohtaa, jossa aluksi noin 4 astronauttia voi asustaa viikon verran, mutta jossain kohtaa puitteet olisi jopa niin hyvät, että siellä pystyttäisiin asua jopa kuukausia ja enemmän miehistöä paikalla. Tuo tukikohta on tarkoitus rakentaa kuun etelänapa-alueelle, josta löytyviä resursseja pyritään hyödyntämään. Ja parhaimmillaan kuun omia materiaaleja pystyttäisiin hyödyntämään siinä rakentamisessa. Ja sairaan jännää on myös se, että tarkoitus on myöskin rakentaa kuuta kiertävä avaruusasema Marsiin menoharjoituksia varten. Ja ylipäätään onhan se hienoa, että ihmiskunta on kuuhun tekemässä tällaista pysyvämpää tukikohtaa, koska esimerkiksi maata kiertävä avaruusasema poistuu käytöstä, oliko noin 2030, jolloin se tulee mätkähtämään Tyyneen mereen. Ja siinä vaiheessa mä en tiedä, että onko välttämättä tarvetta enää uudelle avaruusasemalle, joka kiertää maata, minkä takia ei vaan tehdä pysyvä tukikohta kuuhun tai kuuta kiertävä asema, whatever, ja siellä tehdä sitä samaa tutkimusta, mitä aikanaan tehtiin myös avaruusasemalla, ja tälläkin hetkellä tehdään. Siinä tavallaan on jotain haikeaa, että kohta kansainvälistä avaruusasemaa ei enää ole, mutta toisaalta ei se pitäisi haitata, koska siinä vaiheessa, kun se ollaan otettu pois käytöstä, niin kuussa pitäisi pyörät täysin ja pyöriä sitä varten, että pian me päästään aina sieltä eteenpäin Marsiin. Välillä on väläytelty, että Marsissa oltaisiin jo vuoteen 2030 mennessä päästy, mutta nyt realistisemmalta vaikuttaisi noin vuosi 2033. Mutta ei näistä tarkoista vuosista ikinä voi tietää, aikataulut on aina ennenkin venyneet ja todennäköisesti ne tulee myös tässä venymään. Eikä tällaista reissua voi tietenkään kiiruhtaa, vaikka täällä onkin meitä malttamattomia joonia, jotka elelee jo siinä toivossa, että pian tämä kaikki alkaisi. Me eletään ylipäätään niin mielenkiintoisia tulevaisuuden aikoja, kun ihmiset on viimein pääsemässä avaruuden palloitukseen kunnolla käsiksi. Ja yllättävän pitkä välihän tässä kieltämättä oli, kun ihmiset viimeksi talsi kuussa. Mutta toisaalta syyt on ollut hyvin ymmärrettävät, koska nyt meillä on viimein selvä tarve kuuhun menemiselle.
Tuntuisi jopa järjettömältä, että sitä koitettaisiin saman tien mennä Marsiin, kun kuuta pystytään kätevästi hyödyntää apuna harjoittelemiseen. Ja luonnollisesti erilaisille tieteellisille tutkimuksille kuu on oivallinen lokaatio, ja lisäksikin kuuhun pyritään rakentamaan esimerkiksi ydinvoimala sen takia, että se pystyy toimia siellä energianlähteenä, ja ilmeisesti tätä samaa olisi tarkoitus hyödyntää sitten joskus Marsissa. Elikkä tehdään sellainen pieni ydinvoimala, joka sinne tuottaa sähköä, ja mikäli se toimii, niin joo, sama juttu tehdään sitten Marsiin. Ja täytyy sanoa, että tälleen avaruusfanaatikkona mä olin aluksi todella pettynyt ja turhautunut siitä, että Marsiin ei nyt vielä mentykään ihan heti, koska sitä jo alun perin lupailtiin, että ihan lähivuosina sinne alettaisiin meneen. Mutta toisaalta se on ihan loogista ja ymmärrettävää, ja nyt kun Artemis-ohjelma on jo alkanut, niin tässä tulee seuraavat vuodet olemaan niin paljon mielenkiintoista seurattavaa avaruuden tutkimisen osalta ja ylipäätään avaruuden valloittamisen osalta, joten ehkä mä maltan vielä hetken odottaa sitä Marsin valloitusta, koska se on sitten se looginen seuraava askel kuusta, kun mennään vielä eteenpäin. Joten mä suosittelen tätä kaikkia pitämään silmät ja korvat höröllä, miten tämä Artemis-ohjelma tulee etenemään. Ensimmäinen Artemis-lento oli aivan huikee, seurasin sitä ihan sitä launchista siihen asti, kun se tuli takaisin maahan. Ja nyt sitten aletaan seurailemaan hiljalleen Artemis 2. Kaikkia raportteja, mitä tulee tästä koko projektista. Tää on niin mielenkiintoista aikaa, se on niin huikeeta, että me saadaan elää tätä. Joten jos oot joskus harkinnut, että haluat alkaa harrastamaan avaruuden seurantaa, se ei tarvi muuta kuin oman kaukoputken tai ihan vaikka paljaan silmin selat vaan tähtimuodostelmia ja niin edelleen, niin nyt voi olla erinomaisinta aikaa aloittaa se, koska nyt tapahtuu niin paljon tällä hetkellä avaruuden osalta. Mutta kertokaa kommenteissa, kuinka moni teistä muistakin on avaruusfanaatikkoja, mikä teitä kiinnostaa avaruudessa erityisesti ja niin edelleen. Ja kuten aina, me tullaan palaamaan ensi videossa. Nähdään, moi!